Moikka! Mä ajattelin kuvata videon, missä te pääsette seuraamaan, kun mä valmistelen kesämyyjäisiä varten. Eli enää on viikko aikaa kesämyyjäisiin ja mä oon nyt täällä mun ompeluhuoneessa. Ja täällä pöydällä on kaikenlaisia suitsien tekojuttuja. Eli mä teen kesämyyjäisiin vielä suitsia. Täältä mä oon just aloittanut suitsien tekemisen. Ja leikannut ison määrän tämmöistä ruskeata nahkaa. Tää nyt itse asiassa loppu. Mä leikkasin sen nahan ihan loppuun asti. Olisi kiva löytää tätä samaa. Mä oon aikoinaan tän ostanut Eurokankaasta, mutta siitä saattaa olla jo niin kuin lähemmäs 10 vuotta aikaa. Enää sieltä ei ole löytynyt valitettavasti tämmösiä kivoja nahkoja. Että täytyy nyt sit varmaan tilata jostain netistä. Tää on ollut niin kiva, tää ruskea erityisesti. Sitten mulla on täällä myös heppa tulossa. Tällainen tumman ruskea ja ihan L-kokonen. Sen korvat onkin täällä valmiina. Ja Noa on saanut tämmösen palasen. Mut nyt Noa haluu kameran. Mä tietysti vähän käsin ompelin ja sitten piti laittaa laastarit tähän. Näin käy aika usein. Joten nyt on vähän vaikea tehdä mitään tämän laastarin kanssa, mutta eiköhän tästä jotain tuu. Nyt mä lähden jatkaa näitä suitsia. Musta tuntuu, että kevätmyyjäiset oli ihan just. Ja onhan se totta, että kevät- ja kesämyyjäisten välillä on aika vähän aikaa. Mutta nämä kesämyyjäiset nyt lähestyy tosi huimaa vauhtia. Hyvä, kun on yhtään ehtinyt edes ajatella asiaa. Ja sit mä katsoin just kalenterista tänään aamulla, että sehän on ensi viikonloppuna. Että kiva. Tykki saa tulla nyt mun mallihevoseksi. Joku kysyi multa justiinsa, että teekö mä keppihevosia ja myös varusteita. Ja että milloin mä oon aloittanut tekemään varusteita. Tuli vaan mieleen, että mä harvoin niin kuin silleen oon ehkä maininnut siitä, että mä tosiaan aloitin molemmat ihan samaan aikaan. Et heti luonnollisesti, kun aloin tehdä omia keppareita itselle käyttöön, niin tietty myös sitten varusteita tarvittiin. Et siihen aikaan, kun mä aloitin 2008, niin siihen aikaan ei oikein ollut yhtään mitään paikkaa, mistä olisi voinut ostaa minkäänlaista kepparivarustetta. Et ne piti kyllä tehdä ihan itse. Ja mulle tää harrastus oli silloin alusta asti vaan sitä, että haluaa tehdä itse ja oli kiinnostunut siitä, että miten niitä tehdään. Vaikka monessa kohtaa olisi ollut vähän semmonen houkutus kyllä saada joku hieno varuste vaan valmiina käyttöön. Koska olihan ne omat tekemät aika semmosia huonon näköisiä ja ei kestäviä eikä käytännöllisiäkään, vaan todella semmosia hassunkurisia varusteita, mutta siitä sitä sitten oppi pikkuhiljaa tekemään. Ja ainakin siinä on se hyvä puoli, että kun itse sitten myös ratsasti oikealla hevosilla, niin sieltä oppi sitten kaikki eri termistöt ratsastukseen liittyen, mutta sitten myös vaikka varusteisiin. Että kun laittoi vaikka oikealle hevoselle meksikolaisia suitsia, niin sitten sen tajus, että miten ne suitset rakentuu pikkuhiljaa. Ja pystyi katsoa vaikka netistä mallia oikeiden hevosten meksikolaista suitsista, niin sehän siinä oli hyvä puoli, että kyllä sitä apua sieltä netistä löysi. Mutta tietenkin se on silti haastavaa alkaa yhtäkkiä tehdä jotain tommoista. Mulla on tällainen pussi, missä on kaikki näitä tettypehmusteita valmiina, leikattuja. Mitataan tähän turpaan. Sopiva. Mä tosiaan nyt ajattelin vaan tehdä näitä suitsia, näitä kuolaimettomia, mitä mä tosi usein teen tonne mun kauppaan. Nämä on niin kivoja, koska näihin tulee pehmusteet turpaan ja niskaan. Ja siinä on semmonen kiva söpö rakenne. Sitten ne on tosi simppelit laittaa ja sopii helposti niin kuin kaikenlaisille keppareille, myös suuttomille, koska ei ole kuolaimia. Ja muutenkin kuolaimet on aina silleen vähän, että ne saattaa pikkasen sitä suuta vääntää, kun niitä aina laittaa ja ottaa pois. Ja sitten kuolaimet saattaapa värjätä, jos on vaikka vaalea hevonen, niin suupieltä. Ne on myös suhteellisen nopea tehdä, että sit jos mä tekisin vaikka miklemit tai meksikolaiset, niin siinä kestää vähän kauemmin. Elikkä sen hintakin on sit pikkasen kalliimpi. Mikä on muuten sun suosikki suitsimalli? Mullahan on jo pitkään ollut semmonen hauska kokonaisuus, että
meksikolaiset suitset, olympiakuolaimet ja delta-ohjakiinnitys. Niin se on mun semmonen suosikki esteratsastussetti. Enkuista monet pitää, ne on kaikkein tavanomaisimmat suitset, mutta mä en oo oikein ikinä välittänyt sit taas enkuista. Sitten mä tykkään haitsampeista myös ja ehkä mikkelemeistä just enemmän kuin enkuista. Ja lännen suitset on myös semmonen yksi mun suosikkijuttu, että mä oon tehnyt niitä tosi paljon omille hepoille ja oon tykännyt mennä just maastoille paljon lännen suitsilla. Mutta koska mä oon toisaalta aika silleen kouluratsastusfani, niin mä käytän aika paljon myös sitten kankisuitsia. Mut en mä nyt erityisesti tykkää välttämättä kankisuitsista, että niitä nyt sit vaan tulee tietty käytettyä koulussa. Sitten tämmönen paksumpi kaistale tettyä tänne taakse. Tää kiinnitetään sillä tavalla, että se pääsee liikkumaan. Niin periaatteessa noita hihnoja pystyy myös sit irrotella ja laittaa uudestaan näihin suitsiin. Hän otti sitten ton pehmusteen tuolista pois. Leikki äsken sillä hurjasti tuossa lattialla. Ja nyt hän tutustuu sitten tähän tuoliin. No hyvä, kun on tekemistä. Noin. Nyt sitten enää otsapanta ja ohjat. Eli päätetään väriteema näille suitsille. Mulla ei ohjaa ole enää kovin montaa väriä tuolla. Mä oon just tilannut vähän uusia, mutta siinä kestää, että ne tulee. Eli katsotaan, mitä siellä on. Tumman liilaa löytyi tämmönen määrä. Tätä on ihan aika paljon, joten käytetään tätä. On muuten aika vaikea löytää nailonia, joka olisi vaan tälleen näin ohutta, eli 1 sentin paksusta. Koska mun mielestä tää on paras paksuus keppariohjiin. Että mä en ite tykkäisi, että se olisi paksumpaa kuin tää. Tässä tuli näköjään Noan ASMR-video. Ja sitten otsapanta. Täältä löytyi tällaista tumman liilaa, joten käytetään tätä. No niin, valmista tuli 1 suitset tehty. Okei, nyt on ilta ja mä en oo koko päivänä aamua lukuun ottamatta ehtinyt tekemään mitään kepparijuttuja, joten nyt ollaan täällä taas ja jatketaan. Laitoin just kuumaliiman päälle. Sitä odotellessa leikataan korvahuppuja. Mä oon täältä jo aloittanut. Leikkasin 3 pohjat korvahupuille tällaista pinkistä, niin jatketaan sitä. Eli täällä on mun korvahuppujen leikkauspöytä. En ole varmaan tästä tehnyt aikaisemmin mitään tästä pinkistä. Ja täällä mulla on kaikki korvahuppukaavat eri kokoja varten, niin nyt leikataan muutama lisää eri kokoa näitä. Tän verran tuli leikattua näitä pinkkejä, joten nyt lähdetään sitten ompelemaan ja kuumaliimailemaan näitä yhteen. Korvahuppuihin tulee monta tämmöistä taitosta, jotta niistä tulisi tämmönen niin kuin hepan pään mallinen.
mä sain näitä askarreltua eilen. Eli nämä korvahuput on nyt tälleen niinku kasassa. Sitten tarvitaan vielä se koristenauha ja timantti. Ja täältä sitten vielä 2. Nämä korvat vaan kiinni sitten laitetaan näihin 2. Niin tämän verran tuli nyt näitä pinkkejä tehtyä. Näin. Nyt on tosiaan sunnuntai, eli tasan viikko aikaa kesämyyjäisiin. Eli myyjäisissä aina toi seminakauppa on auki. Näin, nyt on kaikki kasassa. Eli sitten lähdetään virkkaan niitä koristereunoja. Tänään tulee kans tosi ihana ilma. Mä ajattelin tulla nopea vähän ulos kattelemaan, miltä täällä näyttää, kun kesä tulee. Kun niin nopeasti kaikki on alkanut kukkia. Täälläkin on meidän uusia kukkia ihanasti. Ja vihreitä on. Ja sitten on alkanut nämä mun yhdet lempparikukat, nämä pinkit pikkukukat tulla täältä. Eli katsotaan missä vaiheessa kauppa täällä on. Tätä on tullut paljon siivoiltua tätä kaupan edustaa nyt keväällä kaikista lehdistä ja roskasta. Ja kaupassa on naruriimuja ihan mukavasti, eri värejä. Punasta on vaan noin muutamat 2 pientä ja sitten tämmönen vähän isompi tummanpunainen. Sitä voisi tehdä. Ja vihreätä itse asiassa täällä on vaan 1 tommonen maastonvihreä tuolla. Koska täällä on vielä vähän tilaa, niin vielä vähän naruriimuja pitäisi tehdä. Korvahuppujakaan ei ole enää kovin paljon. Tässä on nyt kaikki mitä on. Et sen takia mä tuolla noita pinkkejä korvahuppuja teen. Katsotaan mitä muuta täältä puuttuu. Liiloja on muutama. Sitten sinisiä on ihan mukavasti. Taitaa olla 1 vaan tämmönen vaniliininpunainen. Tämmösiä raikkaan kevään vihreitä on kas muutama. Tää on ihana tämmönen raikas väri. Sopis varmaan hyvin jollekin vaalealle hepalle. Sitten tekonahkariimuja on ihan muutama. Täällä on 1 tämmönen isompi. Näissä on tämmönen handmade puulaatta myös mukana. Tämmösiä tee itse juttuja, metalliosia, lingejä, kuolaimia. Niitä on ihan hyvä kasa. Delta-ohjaan vaan ihan 3 täällä tämmöset. Sitten otsapantoja. Täällä on itse asiassa aika paljon näitä lyhyempiä otsapantoja. Nimikyltit ja suitseenkelit. Sitten ohjille me ei nyt hirveästi voida mitään, koska mulla ei ole jäljellä kovin montaa väriä. Sitten näitä rintaremmejä mä oon tässä tehnyt viime aikoina paljon. Näitä ruskeita. Nämä seminarintaremmit, niin näissä on aina tää sydänkeskiö. Näyttelyriimuja on siinä tommonen kasa, niitäkin sais kyllä tehdä lisää. Naruohjaa on ihan hyvin. Liiloja ja pinkkejä tarvitaan lisää. Ja suitsiakin kuulkaas tarvitaan vielä. Ja luimia on myös suht vähän, että näitä nyt on jäljellä vähän keltaisia, sinisiä ja muutamat tollaseet hienommat. Sitten täällä on näitä seminapaitoja ja laukkuja. Sitten mä oon vielä tehnyt tässä näitä punottuja ohjia. Eli siltä täällä nyt näyttää. Katsotaan miten paljon me saadaan tänne tehtyä vielä sit ensi viikon aikana.
Okei, tänään on keskiviikko ja kurkataan, mitä me ollaan saatu sitten tänne kauppaan tehtyä. Sain lisättyä vähän suitsienkeleitä. Niitä on 4 eri värivaihtoehtoa. Täydensin naruohja sekä suitsinaulakkoa. Siinä on enää 3 vapaata paikkaa ja mä saan varmaan ne loppuviikosta tehtyä. Sain tehtyä uusia riimunnaruja myös ja muutamia pienempiä loimia. Naruriimut on myös täydennetty ja korvahuppuihin on tullut tänne pinkkejä. Vielä yritän tehdä vähän otsapantoja ja deltaohja. Uusia myyntiheppoja kesämyyjäisiin nyt ei tuu, että saan sen yhden hepan, mitä on tehnyt tällä videolla, niin SM-kisoihin. Sitä mä en enää ehdi tehdä nyt kesämyyjäisiä varten. Eli tältä täällä nyt näyttää. Tervetuloa sitten sunnuntaina kesämyyjäisiin. Toivotaan, että säästö tulee hyvä. Nyt on ollut ainakin ihana lämpimät ilmat. Kesämyyjäisissähän on sitten tuttuun tapaan estekisaluokkia ja ilmoittautuu kisaan voi vaan täällä paikan päällä. Eli kun tulee paikalle 10.30 aikaan tai siinä vähän sen jälkeen, niin pääsee sitten ilmoittautumaan myös kisaan. Ja kauppaan voi myös tulla sitten 10.30 alkaen soppailemaan. Meillä on täällä myös pieni buffet, eli jotain pientä suolasta ja makeata syötävää voi myös ostaa sitten. Mut joo, tää oli tällainen video. Kiitos kun katsoit ja nähdään sitten taas ensi videossa. Moikka!